Voinko mä mennä sotilaskotiin nyt? Ei se ei kyllä nyt missään tapauksessa. Mä en ole ikinä ei onnistu nyt kyllä yhtään. Voinko mä tän kerran? Taisi unohtu se puhuttelu ja sitten on asiakin sitä alusta. Kertaakaan käynyt sotilaskotiin. Nyt loppuu tommonen on kokonaan. Lopettakaa tuoset. Päivystäjä! Kouluttaulesta soitettiin. Perkele! Asettelinen avaimet on haettu taas, eikä palautettu. Saatana! Yksikön toiminta on aivan perseestä, jos ei rupee paraneelilaiva teiltä kivekset rusetille! Yleisesti ottaenkin koko yksikön toiminta näyttää lähinnä mustalaisleiriltä. Katsoin tuossa, kun joukkoita vietiin aamupalalle, että täällä parrat oli kuin joulupukilla. Hiukset härätti näytti lähinnä hippileiriltä. Jos ne asettelinen avaimet haetaan, ne palautetaan sinne kouluttajan huoneeseen, perkele! Kaikki kuntoon tai vedän tätä turpaan! Ymmärsittekö? Kyllä, herra majuri. Ymmärsin täydellisesti kaiken, mitä sanoitte. Mitä vittua se oikein sano, saatana? Tähän vittua jo... Siis ootas nyt... Asettelinen avaimet haettu. Yksikön toiminta aivan perseestä. Kivekset rusetille! Ne palautetaan! Pitääkö mun vittu palauttaa, ette avaimet nyt johonkin? Hippileiriltä! Mustalaisille! Tarvittakohan saattaa johonkin vitun mustalaisille? Turpaa! Jos se vetää mua kuitenkin turpaa, jos mä en tee mitään, voi vittu! Mitä vittua mä nyt teen, saatana? Päivystäjä!